Ollaan täällä Järvenpäässä tosiaan HERI eli Helsinki-Riihimäki ratahankkeella. Rakennamme Väylävirastolle radan perustuksia. Tässä on noin vähän vajaa kilometrin pätkä tämä ja yhteensä tänne tulee 150 kilometriä meidän stabilointipilaria. Ja tällä hetkellä on täällä stabilointi käynnissä. Sitten tehdään tämän sähköradan perustukset tässä samalla. Tämä stabilointi on, vahvistetaan tätä maaperää, kun täällä on tosi paljon savea, että saattaa paikoitellen täällä olla 16 metriä, niin tämä on niin kuin pohjan vahvistusta. Säällä on sellainen vaikutus, että jos maa jäätyy, niin sitten meidän pitää kaivinkoneella mennä meidän stabilointikoneiden edessä löyhyttämässä maakerrosta, että me päästään sitten vielä läpi siitä. Kuivatuksen kannalta oja menee tuossa vieressä, että ei päästetä tulvimaan joka paikkaan. Ja tässä mittaillaan tämän maan veden painetta samalla, kun me stabiloidaan. Ja sitten jos se nousee liian korkeaksi, niin meidän pitää lopettaa työt. Tämä on aika harvinaista tämä stabilointi täällä ratarakentamisessa. Yleensä tehdään esimerkiksi paalulaatan päälle junarata, niin tämä on hyvin harvinainen Suomessa, että tehdään näiden pilareiden päälle junarata. Täällähän kaikista vaarallisin osuus on tuo, että ollaan hyvin lähellä junarataa. Sitten ympäristön kannalta niin asukkaat pitää ottaa huomioon melun kanssa ja toki liikennöity tie tuossa vieressä ja lapsiakin liikkuu, ettei sitten satu vahinkoja. Tässä hankkeessa kaikkein hienointa ainakin mulle on se, että tämä on niin iso hanke ja tosiaan aika harvinainen tämmöinen pilarointihanke Suomessa, niin mukavaa päästä osalliseksi tämmöiseen.